Eipä hei, mustut ja mulkut. Tänään on testissä Rock Mechanic Dangerous Paths demo. Me löytyy siis Steamista ihan ilmaisena demoversion. En ole tätä PS-kuttiakaan pelannut, joten en tiedä mitään luvassa. Mennään suoraan New Gameen. Täällä kun chill on... Okei. Okay. Äänet ovat kovalla. Hey Jane, what's up? Pystytään sen käyttämään ohjainta. Sure, I'm running empty now. Great. Deliver it ASAP. The client is in a hurry. Over and out. Sure. Pädi ei ole käytössä. Joten käytämme siis pelkästään. Sen ei löydy, joten musiikkia voi tosissa pois. Kamera ei kääntää. Gear down. Pakki. Gear eteenpäin. Pysäpä hetkeksi aikaa, mikä se on. Olisi pysy siihen. Todella ärsyttävää, että musiikki on koko ajan päällä. En dikkaa sitä yhtään. Kamera. Kuva ei tosiaan... Ah, voi sittenkin. Okei, kamera voi käännellä. Auto näyttää siltä, että parhaat päivät on nähty. Oikeastaan suoraan tehtaalta lähtiessä. On kyllä häiritsevän kovaa tää musiikki. Pyyhkijät. Esimerkiksi demoversiossa on pyyhkijät tuolla auki. Step out ei toimi myöskään, eli ulos ei päästä. Kartta toimii. En voi sanoa, että kartta olisi hirveän hyödyllinen, mutta... No jaa. Kyllä se onkin näköisen kuvan antaa. Ykkösestä on poiston paneeli, mutta on taas tuossa vielä ollut. Mode selection wheel. Middle mouse button. Ei tee mitään sekään. Joo, right mouse button. On kamerin ulkopuolelle. Mutta kamera ei voi vaihtaa. Tää on demosta vähän hassu, että kamerakulmia on 2. Okei, tätä voi kääntää kuin hieman ärsyttävästi kääntää kameran takaisin tänne puolelle. No, ja lisäksi tää ohjaa väärinpäin, tai mun tottumuksen väärinpäin, tai kamerankin käännetä koko ajan väärään suuntaan. Okei. Okay. Perus käyty läpi, katsotaan. No, tää on tosi rasittavaa, että kamera pitäisi saada kääntyä toisinpäin, koska mä oon tottunut itse toisinpäin pyörittämiseen. Okei, eli voi olla tietenkin, että valot tulevat päälle vasta, kun demos on tarpeeksi pitkään, että mä oon kuitenkin tämmönen tutorial kohta. Okei, nyt näyttää siltä, että on pakko voittaa tuonne sisäkameraan, koska ulkokamerasta ei oikein näe tätä näin kaposta reittiä. Ehdottomasti tarvitsee kyllä lisää kamerakulmia. En yhtä ihmettele. Tää on näyttää venäläiseltä peliltä, mutta herran aksentti on kyllä enemmän amerikkalainen. Hopsan. Kamerakulma ei, tai kameran kääntäminen on kyllä. En tiedä miksi tää kamera pitää käyttää hiirennappi olisi. Hiirennappi pohjassa eikä niinku vapaalla hiirellä, koska tää hiiri ei tässä kohtaa tee yhtään mitään. Kun he ottaa ne hiirtä, niin mitään ei liiku. Täällä ei edes kursoria mitä käännellä, niin en tiedä. Lisäksi tää auto on täysin jäykkö. Ei taivu mistään kohtaa, että tossa... No ei se mitään, se on vaan hyvä merkki autolle, mutta jousitus on ehkä kaikkein parasta, jos hengi sieltä on ilmaa silloin, kun se riippuu. En tiedä. Kamerakulma on, tai siis kameran kääntäminen on todella rasittavaa, kun pitää painaa koko ajan sormella pitää pohjassa nappulaa.
käännellä väärään suuntaan, niin kameran käyttö on kyllä todella epämiellyttävää. Tai ehkä... No niin, okei, nyt saadaan pyyhkeet päälle sitten kuitenkin, ettei vannassa. Okei, pyyhkeet ei toimi kyllä tässä kohtaa. Vesisade ei tuu konepelille ollenkaan. Ja pyyhkeet ei toimi ollenkaan, selvä. Pyyhkeet eivät ole käytössä, mutta hän sanoi, että paina pyyhkeet päälle. Se tästä. Never been so squeaky clean, huh? Näin tämä nyt kyllä, se ei... Konepelille ei tullut yhtään pisaraa tuossa äsken. Okei, sitten on pakko ottaa taas ulkokamera. Tässä olisi kiva, jos tämä kamera pysyisi tuossa kohtaa, mutta eihän se pysy siinä. Onko nyt jo sarkee kättä, kun joutuu koko ajan vääntämään ja pitämään nappulaa pohjassa? Huonoja valintoja. Mulla ei ole valintoja tämän kameran suhteen kyllä. Mutta tämä on demo. Se vaan, että demon pitäisi olla kyllä tarpeeksi toimivaa, että kiinnostaisi pelin hankkiminen. Eli kamera kuntoon, ainakin sillä, että voi itse vain tuon kumipäin kamera kääntyy. Ja sitten sen, että pitääkö tätä nappia pitää pohjassa vai ei, kyllä on tosi rasittavaa. Aha. Switch to mechanic mode. Middle mouse. Mouse button. Middle mouse button ei tee mitään. Onko nyt niin, että mä tökkäsin tähän? Middle mouse button. Switch to mechanic mode. Se ei tee mitään. Tämä demo ei edes toimi. Käänny hiiren näppäin, ei mene. Ei tota, säädä tonne tappu. Käsijarru löytyy tuolta, sitä ei ole missään tätä käsijarrun nappuja, se on space. Mitähän muita nappuja täällä on semmosia, mitä ei kirjoittu mihinkään. Löytää vaihdepipu. Valot toimii, kamera toimii, kartta toimii. Miksi kartta on V ja siellä M? Jätjärru toimii. Joo. Switch to mechanic mode. Middle mouse button. Middle mouse button ei tee yhtään mitään. Oli kyllä torspohjelma. Mietin, että mä teen tässä striimin tästä pelistä, mutta ihan hyvä, että en tehnyt, koska olisi ollut vähän turha homma. Käykö itse testaamassa tätä demoa? Saatteko tähän toimimaan ton mekaniikkamoodin? Mulla se ei toimi. Middle mouse button ei tee mitään. Kamera vaihtuu, valot syttyy. Mutta pyyhkiät ei toimi. Voi voi, ihan liian keskeneräisenä julkaisu tämä demo. Ei hirveästi kannusta hankkimaan peliä, jos demo on näin alkeellinen. Ei pääse edes options-valikkoon. Exit to system. Kiitos, hei hei.